Tutustutaan tähän GXT:n 1300 diesel infrapunalämmittimeen. Tämä GXT:n infrapunalämmitin soveltuu täydellisesti muun muassa autotallien, hallien, mökkien ja jopa terassien lämmittämiseen. Tällä lämmittäminen on taloudellisesti tehokasta, turvallista ja vähäpäästöistä. Lämpö, jota tämä laite tuottaa, on miellyttävää ja tasaista. Tämä lämmitin on hiljainen ja lähes hajuton. Tämän laitteen ominaisuuksiin kuuluu muun muassa kaatumistunnistin, ylikuumenemissuoja, liekkivahti. Tässä laitteessa käytetään ainoastaan talvilaatuista dieseliä. Tätä GXT-mallia on olemassa 4 eri kokoluokassa. Malleja on 1300, 1600, 2000 ja 2900.